Tällä viikolla ajellaan tällaisella sähköautolla, jossa periaatteessa speksit on aika kohdallaan, vai mitä sanotte siitä, jos mä sanoisin, että tässä autossa on 3 sähkömoottoria, tässä on V2L, tää kiihtyy alle 5 sekunnissa 0-100, tässä on 19-tuuman valtavan iso keskinäyttö, hyvät varusteet muutenkin ja hinta on reilusti alle 50 000 euroa. Tai jos takavetonen 2-moottorinen kelpaa, niin sitten jopa alle 40 000 euroa hintaa. Mitäs sanotte? Tämmönen auto on MG Marvel R Performance. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Lähtäis kattoo nyt sitten Marvel R Performancen ulkonäköä ensinnä. Ja mun täytyy sanoa, että tää on siis aika iso auto. Tämähän on melkein 5 metriä, olikohan nyt 4,6-4,7 metriä pitkä. Ja oikein semmonen isohkon kokoinen auto. Ei nyt tietenkään mikään luksusmaasturi tai sanotaan C-luokan SUV. Tää ei mussa herätä mitään suuria tunteita, tää muotoilu ei oikeastaan mihinkään suuntaan, että tää ei ehkä nyt puhuttele nyt tässä tää kiinalainen muotoilu, mutta ei tää myöskään mitenkään huonon näköinen auto ole. Noi etuvalot nyt on ehkä nykymuodin mukaiset, että se on jaettu 2 umpioon, eli siellä alhaalla on ne varsinaiset ajovalot ja sitten tuossa konepelin reunoissa on sitten ne päivänvalo, LED-valot siinä ylhäällä ja sitten ne pitkät ja muut on siellä puskurissa alempana. Sitten tuossa eturenkaan takapuolella tuossa ovessa on vähän tuollaista feikki ilman poistoaukkoa. Se nyt ei ehkä sillai kauheasti meikäläistä puhuttele. Peräpää on ihan säpsäkän näköinen ja jonkun verran tietysti syö tavaratilaa, kun tuo takalasi on tuolla aika viisto, mutta sinällään ei nyt ehkä mitenkään erityisen ärsyttävää, mutta ei myöskään sellaista vau-efektiä tule missään kohti. Ehkä vähän pyöräkoko voisi olla isompi, tämä olisi vähän näyttävämmän näköinen, ja tarkoitan nyt siis rengaskokoa, renkaan halkasia enkä vannetta. Että ei nyt ehkä sillain sykähdytä tämä ulkonäkö, mutta tässä onkin kyllä sitten taas näitä teknisiä ominaisuuksia enemmän, jotka kyllä periaatteessa sykähdyttää. Nyt on kyllä todella huono tämä mun mökkitie, että täällä on nyt, kun tuli tämä uusi viimeisin takatalvi, niin nyt ne lumet on sulanut tänne tielle ja tää on aikamoista velliä tää tie, mutta sehän on hyvä testiä ajatellen, että kaikki autot on hyviä sitten tuolla asfalttiteillä ja moottoritiellä, mutta miten tämä 3-moottorinen performance-auto nyt sitten toimii täällä melkoisilla urilla ja pehmeillä hiekkatiellä. Katsotaan sitten tätä sisustaa, niin tää kun hyppää etupenkille, niin tää valtavan kokoinen näyttöhän varastaa koko shown. Tää on yli 19 tuumaa tää keskinäyttö tässä. Ja se on hyvin matalassa kulmassa, eli alle 40, olisiko 45 asteen kulmassa. Ja tätä on yllättävän mukava käyttää tässä kyllä, koska iso keskikonsoli, hyvä tuki kädelle ja sitten kaikki on tässä aika lailla käden ulottuvilla, että sillä ergonomian kannalta tämä on tosi hyvä, mutta sitten se kyllä syö tätä säilytystilaa. Tuolla on alla siis ihan valtavasti säilytystilaa, mutta se ei ole niin käyttökelpoista kuin se olisi sitten tässä näytön etupuolella. Ja tuossa näytön alareunassa on sitten toi ajosuunnan valitsin ja regeni ja ajomoodien säätö. Tämä näyttö on kuitenkin grafiikka näyttäisi hyvin pitkälle samalta kuin noissa pienempi näyttöisissäkin MG-malleissa, mutta se on vaan nyt suurennettu. Et jos on vähän huono näkö, ikänäkö alkaa painaa eräillä, niin silloinhan tämä on kyllä hyvä, koska näkee, vaikka ei olisi niitä lasejakaan vielä hommannut. Et painikkeet on hyvän kokoiset tässä, että sikäli kyllä ihan hyvä asia. Mutta ehkä jopa pikkusen häiritsevän iso nyt tää näyttö. Ja tähän on kyllä nyt toisaalta ihan mukava nojata jalkaa, mutta kyllä tää leveyssuunnassa myös tuntuu pikkusen ylimitotetulta melkeinpä. Mutta muuten täällä look and feel on täällä ohjaamossa tosi sellainen laadukas. Tikkaukset on ojennuksessa
ehkä tässä nyt on niin kuin designin puolesta aika paljon tätä tapahtumaa täällä sisällä, että on monenlaista tikkausta ja alumiinia ja kromia ja kaikkea löytyy, mutta ei nyt sillä niin kuin kovin häiritsevästi kuitenkaan. Mutta sitten ehkä niin kuin mikä tässä sisustassa on niin heikoin lenkki, niin on kyllä nämä penkit. Tässä ei taaskaan tätä etureunaa saa säädettyä erikseen ja istuinosa on todella lyhyt, eikä tässä ole mitään etureunan säätöä, niin tämä istuinpuoli tässä kyllä on. Voi sanoa, että tämän auton heikoin lenkki, ainakin mun kokoiselle. Luultavasti monelle muulle vähän lyhyemmälle ihmiselle niin tämä voi toimia ihan hyvin, mutta tällaiselle 190-selle niin en kyllä ihan varauksetta suosittele näitä penkkejä. Et kun kuitenkin kyseessä on nyt mallinimi Performance 3 moottoria, vähän alle 300 hevosvoimaa, niin olisi nyt ehkä odottanut penkeiltäkin sitten vähän enemmän. Ihan kivan näköiset nämä on, tosi tyylikkäät nämä on, mutta istuinmukavuus ei ole kovin hyvä ja vähän tässä tuntuu hanuri puutuvankin aika helposti. Sitten kun kurkataan tuonne takapenkille, niin siellähän on ihan kohtuullisen hyvin tilaa tuonne mun taaksekin, jää sen verran, että mä mahun sinne itsekin istumaan. Ja tästä löytyy myös kattoikkuna, niin kuin tyypilliseen tapaan kiinalaiset autot on aika hyvin varusteltu. Ja ei nyt niin paljon ole niitä varusteita, joita voisi valitakaan, että nämä on valmiiksi varusteltu jo todella hyvin. Että antaa valoisuutta ja tää on myös siis kattoluukku, eli tää myös aukeaa sitten ihan kokonaan. Että kesällä pääsee sitten vähän fiilistelemään. Ja tavaratila oli vähän alle 400 litraa ihan kohtalaisesti, mutta perhekäyttöön voi olla vähän niin kuin naftin kokoinen vielä. Pysähdytään tähän hetkeksi vielä katsoa tätä infotainmenttia. Ja täältä siis löytyy Regenin säädöt tästä näytön alareunasta ja sitten myöskin ajomoodit. Täältä löytyy sportti, normal, eco ja snow, winter moodi. Tämä on aina neliveto, tämä performance, niin sitten tietysti niitäkin ominaisuuksia tässä autossa on, mutta kun on kyse MG4-vedosta, niin tässä on sama juttu kuin siinä MG4 X-Powerissa, että tämä on neliveto vaan eteenpäin ajettaessa, että peruuttaessa etumoottori kytkeytyy irti, koska siellä on sellainen vapaa kytkin. Sitten täällä on yksi kiva ominaisuus myös, niin täältä löytyy myös akun esilämmitys, eli täältä löytyy High Voltage Battery Heating. Ja myöskin tässä oli se V2L, tästä saa 2200 wattia ulos erillisellä adapterilla ja täältä voi sitten säätää, että missä kohti varaustasoa se sitten lopettaa sen virran antamisen ulospäin. No, radiohan näissä on ollut se heikoin lenkki ja tässä nyt sentään on RDS-radio, mutta se on ollut myös tosi heikkolaatuinen, että se kanava kyllä ei kovin pitkälle sitten kuulu. Sitten tuosta ajoavustimesta, niin tuossa tänne tullessa moottoritiellä käytiin sitä, mutta tätä ei voi kyllä jättää yhtään niin kuin tämä ajoavustin on sellainen vahdittava ajoavustin, että siihen ei kyllä mä en pystynyt luottaa yhtään. Että se teki yhtäkkiä sellaisia äkkinäisiä liikkeitä. Se saattaa antaa auton valua jompaa kumpaa reunaa kaistaa tai jopa kaistaviivan yli ja sitten se alkaa äkkiä korjaamaan. Samaten kun kaistaa vaihto, niin siinä kohti se sitten helposti vähän sekaantui ja siinä kohti myös oli sitten pientä sellaista vaaran tuntua, ettei ehkä nyt niinku ihan semmonen luotettava se. Joo, ja tässä on muuten semmonen jännä yksityiskohta, mitä löytyy myös ainoastaan Porsche Taycanista ja Audi GT e-tronista. Tässä on kaksivaihteinen toi takamoottori. Eli kun vauhtia on riittävästi, niin sitten kytkeytyy toinen vaihde päälle. Ja sen kyllä niin kuin pikkusen huomaa, se kyllä vähän nykäisee sitten eri lailla. Sillä tietysti saadaan sitten teho ja suorituskyky ja kulutus sitten optimaalisesti käyttöön joka tilanteessa. No nyt jos tähän suorituskykyyn mennään, niin tähän kiihtyy hiukan alle 5 sekunnissa, 4,9 sekuntia taisi olla 0-100 kiihtyvyys, mikä on siis mun mielestä ihan hyvä tämän kokoiselle ja hintaiselle autolle. Ei nyt tietysti mitään ihan performance-luokkaa, vaikka nimi niin antaa ymmärtääkin, mutta ihan riittävä tällaiseen suomalaiseen ajoon. Sitten ihan muuten tästä ajettavuudesta, niin asfalttitiellä kaikki on kunnossa. Ehkä tuo jousitus on taas tommonen jumppapallo, että se takapääni kyllä alkaa sitten
ponnistaa aika paljon takas kunnon routaheitoista, että se ei ole kyllä ihan niinku sellainen miellyttävästi vaimennettu, vaan se on vähän semmonen ikävän kumipallomainen toi takajousitus. Että se on ehkä niinku se huonoin puoli tässä ajettavuudessa. Nyt sitten tää ohjaus, niin tää on kyllä aika tunnoton. Että ei hirveästi niinku, vähän jopa semmonen tahmee nyt tässä. Se ei ole kyllä meikäläisen mieleen, niin kyllä tää ohjaustuntuma. Täällä on kyllä aikamoiset urat nyt täällä hiekkatiellä. Mutta siis kiihtyvyys on ihan kunnossa. Siinä puolessa ei ole mitään valittamista. Ohitukset tapahtuu turvallisesti ja nyt kuitenkin tää lumitilanne on sen verran heikko jo, että nyt en pääse ihan kunnolla tällaista dynaamista ajoa sitten liukkaalla kokeilemaan enää, että miten tää ali- tai yliohjautuu, mutta ei nyt ainakaan tässä ajossa nyt tunnu oikeastaan mitään erityistä piirrettä tästä autosta löytyvän, että nyt on snow mode, mutta silti sieltä ei saada kaikkia tehoja, kun kaarteista lähdetään ulos, että vähän kun pyörä sutasee, niin sitten mennäänkin taas vähän hitaammin, että kokeillaan sitä performanssia. Aha, nyt meni joku Sport Plus-moodi päälle, eli nyt on nelipyörälukko ja nythän se sitten tuntuukin repivän ihan eri lailla. Eli varmaan tuossa perusmoodissa niin etumoottori tulee mukaan sitten vasta kun takapyörät sutii, mutta nyt on siis Sport Plus-moodi päällä ja nyt tää kyllä sitten lähtee ihan eri lailla. Tää on kyllä nyt aika haastava tää mun testirata täytyy sanoa, mutta toisaalta tämähän on just hyvä, koska nyt ne erot sieltä sitten saattaakin alkaa löytymään. Mut joo, ei tää kyllä niinku mitenkään semmonen ajajan auto ole, että ja tosiaan sitä tehoa ei tule silloin kun kuljettaja haluaa, vaan se nyt sitten sääntelee sitä vähän ihan omaa tahtia, että miten se tuntee ton pidon sitten milläkin hetkellä, mutta se ei tunnu ehkä kauhean mukavalle sitten kuskista, että ei olla ihan niinku koko ajan se päällikkö tässä veneessä. Mutta kyllä tuntuu niinku ihan hyvin paukku olevan. Tässähän oli vääntöä näissä kolmessa moottorissa todella hyvin, vaikka tehot nyt on sillä aika maltilliset, että monessa autossa on yhdessä moottorissakin se melkein 300 hevosvoimaa, niin tässä on kolmessa moottorissa yhteensä olikohan 282, mutta vääntöä tässä oli 665 Nm, niin se on kyllä hyvä lukema ja se kyllä tuntuu, kun sä polkaset tota kaasua, niin kyllähän tää ihan hyvin lähtee. Kokeillaan nyt, tuossa on pieni suoran pätkä, niin ottaa nyt ihan tämmönen paikaltaan lähtö tässä soratiellä. Miten tää perkaa? Hyvin perkaa, täytyy sanoa. Hyvin perkaa kyllä. Mutta ehkä tää yleisviritys tässä alustassa nyt on vähän sellainen pehmeähkö. Siis en pidä ollenkaan sillä huonona asiana, että on pehmeä alusta, mutta ohjaustuntuma saisi olla kyllä vähän parempi. Ja tää ajosuunnan valitsimen sijainti tässä, niin tää on myös ihan kätevä. Suhteellisen hyvin kääntyykin. Mutta mä en tykkää yhtään tästä kaasupolkimen vasteista, kun välillä se antaa sitä tehoa silloin, kun painaa lappua lattiaan, mutta sitten välillä ei. Ja mä en nyt ihan aika heti nähnyt tuossa mitään syytä, miksi sitä tehoa ei nyt just tullut. Nyt sitten vähän kokeillaan täällä näitä maastoajo-ominaisuuksia. Pikkusen metsäautotietä ajellaan täällä ja täällä on nyt pikkusen tällaista tulvan poikasta vielä, niin emme kyllä nyt tarvita kovin pitkälle lähteä, mutta tää varmaan riittää tähän kohti. Niin yksi juttu vielä. Maavara tässä oli aika heikko. Se oli 131 milliä. Et se taitaa olla jopa vähemmän kuin Tesla Model 3. Se on tällaiseen SUV-tyyppiseen autoon, niin se on vähän. Saa kyllä vähän olla varovainen sitten täällä huonommilla teillä. No sitten sähköauto-ominaisuuksista, niin tehoa ja kiihtyvyyttä on siis aivan mainiosti. Tässä oli kolmiasentoinen tää Regenin säätö. Tää ei kuitenkaan pysäytä tällä jäykimmällä asennollakaan, mutta me voidaan katsoa, että oliko täällä yhden polkimen ajo. Ei tää nyt ainakaan äkkiseltään semmoista löydy.
Sitten latausnopeus oli kyllä aika vaatimaton pikalatausnopeus, 90 kilowattia. Se tarkoittaa sitä, että tämä perus, no olikohan se nyt jostain 10 vai 20-80% lataus kestää 45 minuuttia. Eli ne on vartin pidempiä ne lataustauot, verrataan joihinkin kilpailijoihin, jotka lataa yli 100 kilowatin teholla. Et se on pikkuinen miinus, että ihan sellainen mahdottoman hyvä matkantekoauto tää ei ole. Kotilataus 11 kilowattia, se on ihan hyvä. Ok. Akkua on 70 kilowattituntia tässä nelivetomallissa. Ja tosiaan se V2L löytyy, mikä on kyllä siis suuri plussa mun mittarilla ainakin. Et sinällään tässä nyt ei ole myöskään mitään suuria puutteita. Auto pitää käynnistää start-stop-nappulasta, mikä nyt tietysti voisi olla jo poistunutkin. Ja vaikka jotkut siitä nappulasta tykkääkin, niin mun asteikolla se olisi parempi, että sitä ei olisi. Ja yhden polkimen ajo ei nyt näillä tiedoilla niin pysäytä autoa. 3 asentoa löytyy. Sinällään niin kuin speksit on ihan kunnossa. Ja nyt taas, mitä tapahtuu? Kaasupohja, auto ei kuule mihinkään. Outo ja jotenkin se haistoi, että tuossa on niin lillua toi tie, että ei voi antaa tehoa. En ymmärrä. No sitten se hintapuoli tällä taisi olla joku 45 000 hintaa tällä performance-mallilla. Luxury-malli taisi olla joku kampanja, että 37 000. Ja se on mun mielestä kyllä ominaisuuksiin nähden, niin kyllähän nämä kilpailee selvästi hinnalla. Ja ei tässä niin kuin build qualityssa nyt mitään suurta moitittavaa kyllä on löytynyt, että sisusta varsinkin on todella tyylikkäästi tehty ja jopa oven saranat on taas valua, että se on jonkunlainen mittari siitä, että ovet sulkeutuu jämäkästi ja laadukkaasti, kun on valusaranat. Kyllähän tällä hinnalla nyt melkein sitten saa jo Model Y Teslankin nelivetona. Siinä on vielä enemmän tehoa ja infotainmentti on ehkä vähän paremmin kohdallaan. Lataustehoa löytyy enemmän, mutta sitten siinä ei taas esimerkiksi V2L. Että se on nyt sitten painotuskysymys ja kyllähän tälle autolle varmasti ottajia löytyy tällä hinnalla ja näillä ominaisuuksilla. Et voi mennä sanomaan, että mulla on sellainen kolmimoottorinen sähköauto, jossa on jopa 2 vaihdetta ja kiihtyy 0-100 5 sekunnissa ja saa sähköä ulos. Niin kyllähän siinä niinku ominaisuuksia on aika hyvin. Mitä mieltä sä oot nyt tästä MG Marvel R Performancesta, että voisiko tässä olla sulle sopiva auto? Ja jos vähän mietityttää, niin käy ihmeessä kokeilemassa. Kyllähän tää arkiajossa on ihan pätevä, eikä tää nyt mitenkään huono ole täällä huonolla hiekkatielläkään, että kyllä tää ihan hyvin täällä perkaa, että arkiajot tällä kyllä toimii ihan hyvin. Ja käyhän tykkäämässä videosta ja kommentoimassa ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käypäs tilaamassa. Se aina auttaa sitten, kun tilaajia on enemmän, niin kaikenlaiseen toimintaan saadaan vieläkin laadukkaampaa sisältöä ja enemmän ja parempia autoja sitten koeajoon. Mutta me palataan nyt sitten seuraavalla videolla. Bye bye!